Minä, mutta muut ilmiö, eli EMMI-ilmiö, on tahallista tai tahatonta ajattelua, jossa vastuu ympäristöongelmista siirretään itseltä tai omalta ryhmältä muille tahoille. EMMI-ilmiössä ihminen kokee esimerkiksi, että omat mahdollisuudet vaikuttaa ilmastonmuutoksen hidastamiseen ovat vähäiset, toimista on itselle haittaa tai että suurempi vaikutusvalta kuuluu muille. Muut toimijat tai yksilöt voidaan myös nähdä ekologisesti huonompina kuin itse on. Suomessa EMMI-ilmiö näkyy esimerkiksi niin, että suomalaiset syyttävät ilmastonmuutoksesta Kiinaa ja Intiaa ja korostavat, ettei Suomella näin pienenä maana ole mahdollisuutta vaikuttaa. Tässä unohdetaan täysin, että moni suomalainenkin tilaa tavaroita Aasiasta, eli olemme itse syypäitä siellä syntyviin päästöihin. Lisäksi suomalaisilla on paljon valinnanvaraa liittyen ilmastotoimiin. Voimme valita, miten kuljemme töihin, minkälaista sähköä käytämme, valita kierrätyksen ja kasvisruokavalion. Kehittyvien maiden ihmisillä tällaista valinnanvaraa ei ole. EMMI-ilmiön paras lievityskeino olisikin korostaa yksilön mahdollisuuksia osana yhteisöjä. Yhdessä meillä on